Morjens, me on Jomsa ja me on huuhtunut lemmenjoella kultaa noin 20 vuotta. Tällä videolla me katsotaan mistä ja miten Suomessa kannattaa kultaa etsiä, jos vaikka haluaa aloittaa kullanhuuhdontaharrastuksen. No niin, eli tosiaan niin mähän tein alun perin jo videon tästä, joka oli paljon pitempi kuin mitä tästä tulee olemaan. Ja mä laitan sen linkin kuitenkin tuonne ylöskulmaan, jos haluat vielä katsoa, mutta se on periaatteessa sama jutut paljon pitemmän kaavan kautta. Ja mutta joo, eikä siinä, lähdetään eteenpäin. Eli ihan tämmöisiä perusasioita kullan geologiasta, että mikä on esimerkiksi tämä huhuttu ja paljon puhuttu kullan emäkallio tai emäsuoni tai kultasuoni. Niin se on periaatteessa noin pitkästi ja lyhyesti summattuna, niin se on kallion halkeama tai siirros, johon hydrotermiset liuokset on tuonut, eli superkuuma vesi toisin sanoen, on imennyt ympäröivästä kalliomassasta alkuaineita, ja ne on sitten sen liuoksen jäähtyessä kivettynyt ja kovettunut, ja ne on niinku ikään kuin rikastunut siihen pieneen tilaan. Ja kun tämmöinen superkuuma liuos jäähtyy, niin sitten esimerkiksi syntyy kvartsia. Ja sen takia kvartsia kullanhuuhtojat aina tykkää tarkkailla. Ja kannattaakin tarkkailla. Ja jotta se kulta sieltä emäkalliosta sitten pääsee irtautumaan jokisoriin, mistä sitten lopulta huuhdotaan, niin me tarvitaan eroosiota, joka rapauttaa kallion pinnasta irti tätä kvartsia esimerkiksi, jossa on kultaa, ja se lähtee kuljettamaan sitä eteenpäin johonkin suuntaan, ja tämä eroosiohan on niin kuin todennäköisesti ollut veen tekemää, ainakin Suomessa pääasiassa kai, eli toisinaan jääkauen tuotos, tai joen, puron, vastaavan aikaansaamaan maan liikettä. No missä tämmöisiä siirroksia ja mahdollisia paikkoja, missä tämmöisiä emäkallioita on, no se onkin se miljoonan taalan kysymys, että kukaan ei oikeastaan tiedä, ja siihen käytetään valtavasti aikaa ja resursseja isoillakin kaivosyhtiöillä koko ajan. Mutta periaatteessa se on ihan, jokaisella meillä on omat teoriat, joten me vaan osoitan vähän niin kuin lähteitä, mistä kautta voit alkaa kaivamaan tietoja. Ja me nyt ensimmäisenä nostan tässä esille tämän GTK Mankamäärän kallioperäkartan. Ja nimenomaan esimerkkinä Lapin kulta, ja mehän tietää, että, tai nimenomaan Lapin huuhdontakulta. Kovan kiven kaivokset on sitten vielä asia erikseen. Mutta me nyt mainitsen tässä nämä kolme paikkaa, mistä tietää, että huuhdontakultaa nyt ainakin löytyy. Lemmenjoki, luonnollisesti missä me itse kaivan. Ivalo kautta Tankavaaran alue, Saariselkä, tämä alue. Ja sitten Sallassa on myös kullanhuuhdontaa, ja tai siis sieltä on löydetty huuhdontakultaa. Ja nämä kaikki liittyy tämmöiseen niin sanottuun Lapin granuliittikaareen tai viherkivivyöhykkeeseen ilmeisesti. Tai näin mulle ainakin sanottu, ja näin myös itsekin ymmärtänyt, että tämä on joku olennainen asia siinä. Sitä sen syvemmin varmaan ei tiedä oikeastaan kuin harrastuneimmat geologit, joten ei siihen sen enempää. Mutta tämä Mankamäärä-kartta ja sen kalliopohja tieto voi olla semmoinen paikka, mitä kannattaa tutkia ja alkaa muodostaa omia mielipiteitä ja arvioita, että mitä voisi olla semmoisia paikkoja, missä yhdistyy hyvät siirrokset, eli toisena paikka, missä voi olla isoja siirroksia tai mielenkiintoisia kallioperiä ja eroosioita yhtä aikaa, koska nämä kaksi melkein vaaditaan siihen, että meillä on huuhdontakultaa saatavilla. Ja kun tämä eroosio on sitten tapahtunut, niin se kultahan täytyy rikastua myös jonnekin. Ja tässä on tämmöinen kärkeä piirros, jonka me tein, joka demonstroi maailman simppelimmän kaavan tässä. Tässä on nyt tämmöinen yleinen virtausuoma. Tämä nyt voi olla joki. Se voisi olla periaatteessa kai jopa pieni puro tai jopa joku valtavan kokoinenkin vesisysteemi. En tiedä itse asiassa pätisikö tämä ihan niin kuin jääntyöntöliikkeisiin, eli ihan tämmöiseen jäätikkövirtaankin. En ole ihan varma siitä, en ole vielä lukenut niin paljon asiasta, mutta periaatteessa idea on se, että
Kultaa raskaimpana aineena tippuu virrasta pois ensimmäisenä niin kuin mahdollisena aineena, mitä siinä on, ellei siellä nyt jotain muuta vielä raskaampaa satu olemaan. Ja se tippuu paikkoihin, missä virtausnopeus on, tai paine niin sanotusti on heikko, eli isojen esteiden takana, joita voi olla vaikka kivet, kallionnakat tai sitten paikat, missä virta tekee äkkinäisiä mutkia, koska silloin se vesi menettää tai virtaus menettää energiaa, joten sen täytyy alkaa tiputtamaan sen kannossa olevaa ainetta, joten kultaa. Tässä kuvassa nyt on esitetty niin kuin maailman nämä yleisimmät esimerkit, että suurten kivien takana siinä on kivi luonut suojaa virralta, ja se täytyy sitten olla kyllä tosiaan jonkun kokoinen jo se kivi, että ihan pikkukivet ei välttämättä riitä, ellei mietä sitä pienessä mittakaavassa. Tietenkin se on mittakaava juttu, että nyt mitä me tässä, ehkä tässä kuvassa tarkoitin kiveellä, niin se olisi joku tyyliin talon kokoinen lohkare jo. Ja en tiedä, onko lohkareena oikea sana. mutta toi, niin sitten tässä on kuvassa esitetty joen sisämutka, ja tuolla oikealla ylhäällä on vielä vanha joen sisämutka. Eli nyt täytyy miettiä, että joet elää, ja niiden reunat on liikkunut vuosisatojen tuhansien aikana mahdollisesti aika paljonkin. Niin kannatti myös miettiä sitä, että missä muualla se joki on niitä sisämutkiansa harrastanut jossakin vaiheessa sen evoluutiota. Joten kannattaa niitäkin piettää silmällä, ja miten me niitä löytää, niin me tullaan ihan siihen kohta. Ja tietenkin vielä viimeisenä tässä mainittu tuo delta-alue, mutta periaatteessa delta, eli joen suisto ikään kuin on yksi esimerkki, mutta periaatteessa se voisi olla mikä tahansa paikka, missä se virta joutuu leviämään paljon. No, ne taitaa olla kaikki itse asiassa deltoja periaatteessa, mutta niin kuin idea on se, että paine laskee ikään kuin se V-nopeus tai pintala, millä se leviää isoneen nopeasti, niin siinä on paikka, mihin myös raskas aine alkaa tippumaan. No sitten näistä kartta-aineistoista. Tässä no niin kuin mainittiin tuo GTK-mankamäärä, ja se näiden kaikkien karttojen linkit löytyy videon kuvauksesta tuolta alhaalta sitten. Sieltä tuota voi klikkailla ja katsoa. Ja tuo mankamäärä tosiaan, niin sieltä pystyy katsomaan muutamia mielenkiintoisia asioita. Se on just kalliopohjan siirroksia, halkeamyhkeitä. Sitten sieltä taitaa löytyä myös sorapeitepaksuus, joskin se on tosi karkea arvio. Sitä voi olla hyötyä, kun arvioidaan sitä, että onko joku paikka hyödyllistä edes yrittää koekaivaa. Esimerkiksi jos on tosi paksut maat, niin se voi olla vähän vaikea päästä lähellekään semmoisia syvyyksiä, missä voisi huuhdelta kultaa olla. Toki pintamassakin voi olla. Se on vaan semmoinen, sieltä kannattaa ehkä miettiä. Sitten sieltä voi löytyä näitä magneettianomaliokarttoja, jotka on toisaalta mielenkiintoisia, mutta niiden relevanssi on vielä vähän arvaus kellekin. Mutta kuitenkin sitä kannattaa tutustua. No sitten tämä MMLn, eli maanmittauslaitoksen karttapaikka, niin se on hyvä siihen, että sieltä voi käydä tarkistamassa. Kun sä päätät jonkun alueen, niin sä voit alkaa valittamaan sen pohjalta, siis siellä on karttatasoja, joiden kautta sä voit tarkistaa, että onko kyseinen alue vaikka joku suojelualue tai museoitu alue. Niin on itse asiassa museolla vielä oma erikseen kartta, joka puuttuu tästä, mutta mä laitan senkin linkin tuonne. Ja yksityistonti tietenkin katsoa, että kun myöhemmin tarvitsee tehdä ilmoituksen siitä hakkuutoimenpiteestä, niin se tarvit näitä tietoja siinä. No sitten tullaan kaivosrekisteriin, ja kaivosrekisteristä se näet, joko se alue varattu, koska silloin se sinne meneminen voi olla vähän arveluttavaa, sanotaanko näin. Ja kaivosrekisteri näkee näitä asioita. No sitten tämä kaikkien suosikki Google Maps, no se on silleen mukava, kun se on niin helppo käyttöinen, ja itse asiassa mä oon leikkinyt sen VR-moodilla. Toki vaatii VR-lasit. Mutta se on ihan mielenkiintoinen työkalu semmoiseen kasuaaliin seikkailuun kartalle, jos näin voisi sanoa. Sen ilmakuvat on toisinaan aika hyviä, ja toisinaan aika heikkoja, että esimerkiksi MMLllä on parempia useimmiten. Ja sitten kannatan muuten unohtaa, tässä nyt on mainittu Google Maps vaan, mutta myös Bing Maps on hyvä, koska ne käyttää erilaisia ilmakuvia, joten ne on kanssa ihan mielenkiintoinen tutustua siihen. Pistän senkin linkin tuonne alas. No sitten muut teknologiat. No tää on sitten vähän HC-hommaa ehkä enemmän, eli hardcorempaa touhua. Ja tämä viittaa siihen, että MML esimerkiksi tarjoaa avoimena datana jonkun verran
karta-aineistoja. Sitä voi ladata ja käsitellä GIS-sovelluksissa tai jos on oikein näppärä, niin muillakin ohjelmilla tai jopa itse ohjelmoimalla tai skriptaamalla. Ja sieltä pystyy saamaan ulos kaiken näköistä jännää. Esimerkiksi me on itse hakenut sieltä korkeuskarttoja ja muuta ne oikeiksi 3D-malleiksi, jotta me voimme tehdä niihin analyysejä ihan no, monellakin tavalla, mutta se on yksi, mihin me on niitä käyttänyt. No sitten viimeisenä on tämmöisen erikoismaininnan vielä paikkatietoikkunalle. Ja siihenkin löytyy linkki tuolta alhaalta. Paikkatietoikkuna on tämmöinen paikka, joka yhdistää tosi monta näistä. Se on vähän haastava käyttäjä. Me suosittelen kirjautumaan itse asiassa siihen, koska silloin sä voit tallentaa oman karttanäkymän tason. Ja se on äärimmäisen näppärä. Mä oon oikeastaan vasta vuoden ehkä käyttänyt sitä, mutta mä oon ihastun ihan täysin siihen, sillä voi tehdä niin paljon. Se on pikkusen, sanotaanko näin, ei kauhean käyttäjäystävällinen, mutta sieltä löytyy kaikki, melkein kaikki nämä edellä mainitut datat. Että sä voit yhdellä sivulla katsoa kaiken kerralla. Plus sä voit, vaikka sanotaan, sä olet valtaista suunnitelma, niin sä voit piirtää sen valtauksen rajat siellä jo. Tai niin kuin suunnitella ainakin ne. Ja tallentaa ne. Ja tämmöistä. Siellä on aika paljon kaikennäköistä jännää. Että kannattaa katsoa sekin. No sitten lähdetään pohtimaan tätä varsinaista prospektointiprojektia, että miten sieltä kartalta sitten, kun sä oot katsellut, ai että tuolla on kivan näköinen paikka, niin miten sieltä sitten päädyttäisiin sinne kuopan pohjalle niin sanotusti. Tässä meillä onkin varsin hieno kuva muutaman vuoden takaa Sallasta, niin siellä on ukko kuopassa aika syvällä. Mä näitten koemuuttopaikkojen valinta, että yksi mitä me tykkään paljon käyttää näissä kun meidän pohdin, ja tätä tulee tuijotettu ihan jo tehdyilläkin valtauksilla tosi paljon. Näitä varistuskarttoja itse asiassa, näissä on se DEM-aineisto ihan älyttömän arvokasti, jos sitä osaa käyttää, koska nämä standardivarjastuskartat on vähän, ne antaa yksipuolisen näkymän, sanonko näin, mutta ei mennä syvemmälle siihen. Se on toisen kokonaan videon aiheeseen. Mutta näiden varistuskarttojen pohjalta me voin alkaa tunnistaa uomista niitä edellä mainittuja paikkoja, missä mahdollisesti on niin kuin virtaus tehnyt hiastuksia. Eli tässä on punaisella ruksilla merkitty tämmöinen 4 kohtaa, ja niihin on kaikkiin, sanotaan, että niihin on syy. Tai sanotaan, että on alimmainen. No sehän on ihan selvästi sisäkarteeseen valittu. Ja sillä, jos tuolla montilla vaikka aloitettaisiin, tai no itse asiassa mä aloittaisin tuolta ihan oikealta, koska se on kaikkien noiden uomien yhtymä kohta. Jos siitä testaat ensimmäisenä, niin silloin se saat, ja se on täysin tyhjä, ei mitään merkkejäkään, niin silloin se voit olla aika varma, tai sanotaanko näin, että melko hyvän käsityksen saat, onko tuolla ylempänäkään kultaa. Joten silloin voi alkaa miettiä, että no oliko kannattaa noita kahtaa monttua edes käydä tuolla tekemässä. Mutta jos sieltä löytyy, niin sitten sä voit mennä jompaakumpaan noista keskirivillä olevasta kahdesta alemmasta rystystä. Ja testata siitä, jos niistä toinen on tyhjä, niin se tietää, että okei, tämä uoma on tyhjä. Mutta sitten voit testata sen toisen vielä, jos siinä on, niin sitten sä pystyt tälleen rajaamaan pois näitä uomia. Ja jäljittää pikkuhiljaa, että missä on niin kuin mielenkiintoisimmat maat niin sanotusti. Ja sitten tuo ylirasti tuolla on vielä sitten semmoinen vähän niin kuin bonus-homma, että kun se on huomattu, että ai tossa on tommoinen joku uoma, joka ehkä meitä pääasiassa on niin hirveästi kiinnostanut, mutta se on niin lähellä etäisyyden kannalta, että kun käydään tekemästä yksi koe, mutta niin se on sama käy testaamassa tuo toinen, koska siinä on aika lupavan näköinen niin kuin paikka kuitenkin. Niin kannattaa niputtaa myös näitä tälleen vähänsä. Mutta näiden paikoista muuten tietenkin niin aika perusjärkeä, ne karttadatojen pohjalta pystyy katsomaan niin paljon, että onko se kuinka soista seutua siellä koehuudonta voi olla käytännössä mahdotonta, kun et siellä pääse mihinkään soraa pintaan käsiksi. Siellä voi olla turvetta monta metriä. Että se on sitten ilmakuvien kautta paras katsoa semmoista asiaa. No niin, sitten näiden monttujen tekemisestä, siis näiden koemonttujen. Monesti arvellaan, että kuinka iso se pitäisi olla. Ja me on ajatellut, että se on semmoinen pari lapion terän vertaa, eli noin 0,5 metriä. Ja näissähän on semmoinen hyvä kaivustrategia, että kun aloittaa sen montun, niin kuorii sen biomassan tai humusmaat siitä päältä ja nostaa ne yhteen paikkaan. Ja sen jälkeen se muu serena laitetaan eri kasaan ja kivetkin vielä mahdollisesti eri kasaan, että niitä voi vähän tarkkailla sitten, mitä sieltä tulee. Ja tämä siitä syystä, että sä voit sitten, kun oot montun tehnyt loppuun ja
alat maisemoimaan, niin palauttaa ne käänteisjärjestyksessä takaisin niin, että biomassa jää päällimmäiseksi ja se maisemoituu kaikkein parhaita. Ja näissähän nyt sitten tosiaan niin kannattaa vielä miettiä sitä, että kun noita kiviä sieltä tulee, niin vähän miettiä sitä, että kuinka isoja kiviä ottaa koevaskauksen mukaan, koska täytyy ajatella, että ne kivet on kuitenkin osa sitä tilavuutta. Että jos otat 30 litran ämpärillisen hiekkaa tosi kivistä maasta, niin itse asiassa todennäköisesti joudut käsittelemään paljon enemmän maata kuin 30 litraa, että sä saat sen mitä ikinä siitä tuleekin. Että kannattaa miettiä tätä. No sitten logistiikkahommat, niin aika useinhan nämä perspektiivitut paikat on jossakin hyvin metsän siimeksessä piilossa. Joten kannattaa näihin maastokarttoihin tutustua, niistä saa aika hyvän käsityksen niin kuin reiteistä ja miten sinne pääsee. Ja toki kannattaa suunnitella se ihan niin kuin mikä tahansa retki tai päiväretki tai jos se on pitempi kerjessu, niin ihan kunnon vaellus. Esimerkiksi tässä meillä, meidän tapauksessa nyt on viime aikoina suunniteltu näitä teitten kautta, että kun paljon Suomen on kuitenkin metsäautoteitten luvattu maa, niitä ristejä on joka paikka täynnä, mutta niissä on se, että neitten kunto vaihtelee aika rajusti. Että kannattaa tämmöisiä asioita miettiä, niin kun lähtee jollakin, sanotaan, pienellä mikrolla ajelemaan jonnekin Sallan takametsiin, niin se voi pysähtyä sen retkeä kaikkia. No sitten, mitä laki sanoo, ja nyt pinnallisesti tästä tämmöistä etsintätoiminnasta, niin me nostin tähän nämä kaksi pykälää nyt esille. En ala niitä lukemaan, sä voitte itse lukea, ja suosittelen myös katsomaan Finlexistä. Linkki tuolla alhaalla siihenkin. Nämä kaksi pykälää, ja näissä nyt periaatteessa summataan tämä 7 pykälä esimerkiksi sillä lailla, että se käytännössä tarkoittaa, että kuka tahansa saa missä tahansa lähteä suorittaa malminetsintää ja vähän sitä näytteenottoa. Mutta, ja sitten siellä on pitkä lista, en muista sieltä saa 10 kohtaa tai jotakin, erinäköisiä asioita ja sääntöjä, mitkä on poikkeuksia, että et saa etsiä esimerkiksi jotakin ihan tämmöisiä järkeviä juttuja, et saa mennä hautausmaille tai museoiduille alueille tai sotilastukikohtien alueille tai tämmöisiä ihan terveen järjen juttuja. Ja sitten tämä 8 pykälä on ehkä sitten tämmöinen, mihin tullaan nyt sitten kohta vielä uudelleen. Tämmöinen ilmoitusmenettely, että kun sä lähet sinne, sanotaan vaikka nyt menisi, no me käytän sitä Sallaan, että esimerkiksi met Sallaan ja sä päätät sieltä jonkun alueen, niin aika usein se, kelle sä oot sitä niin kuin lähtemästä tätä ilmoitusta tekemään, se on yleensä metsähallitus tai vastaava. Toki se voisi olla periaatteessa yksityishenkilö, jos se on yksityisten mailla, mutta se kannattaa just tämän takia ottaa niistä karttatiedoista aina selville. Mutta olikohan tästä muuta oikeastaan sanottavaa? Eipä tuosta asiasta sen kummemmin, mutta kannattaa katsoa tosiaan se Finlexin. No niin, se on Jomsa Editistä. Minä haluan kokonaan mainita, että mä laitoin tuon videon kuvaukseen linkin lomakepohjaan, jota voitte käyttää, kun teette tuota ilmoitusta. Olkaapa hyvä. Mutta joo, tämä on tämmöinen hypertiivis rutistus tästä asiasta, ja tässä meillä on vielä tämmöinen yhden sortin onnenonkia valokuvaassa toteuttamassa pientä koemonttua. Jälleen kerran Tuntsalla, tai siis Sallassa toisin sanoen. Ja tosiaan niin, ne on aivan huimia seikkailuja, ne lähtee etsimään uusia paikkoja, me kannustan ne ihmisiä tekemään sen, mutta muistakaa muutama juttu, että kun menette sinne, niin koettakaa tehdä asiat niin siististi, niin kuin se olisi teidän omaa pihaa. Eli kun kaivatte montun, niin sen jälkeen kun se on näytteet otettu ja todettu, mitä toteattekin, täytätte sen montun ja koetatte tasata mahdollisimman nätisti sen paikan. Ei jätetä kaljatölkkejä, limsapulloja, mitä ikinä, tupakan tumppeja sinne luontoon. Se vaan ampuu jossain vaiheessa teitä itseänne nilkkaan sitten seuraavan kerran, kun tulee muuta asiaa sinne Finlexiin, niin vaikka sanotaanko näin. Että kannattaa käyttäytyä nätisti ja kunnioittaa luontoa. se on semmoinen, että sinne kun yksi menee sössimään, niin se on sitten meillä kaikilla murheena hyvin pian. Ja joo, mutta kiitos ja paljon onnea matkaan ja muistakaa tilata kanava.